Tervetuloa Simpsiölle, läntisen Suomen parhaille rinteille. Hiihtokeskus sijaitsee Lapualla, jota voi kutsua Etelä-Pohjanmaan kulttuurikeskukseksi. Kaupungista löytyy kävijälle majoitus, ruoka, vapaa-aika sekä terveyspalvelut. Jos laskettelun lisäksi haluaa nauttia muuta liikuntaa, on tarjolla jäähalli, uimahalli, hiihtolatuja jopa joen jäällä, pulkkamäkeä, ulkoilureittejä ja valmistumassa on palloiluhalli. Liikunnan lisäksi on tarjolla kulttuurikeskus Vanhapaukku kirjastoineen, jossa sijaitsevat muun muassa taidemuseo sekä Lapuan liikkeen museo. Tuomiokirkosta löytyvät Suomen suurimmat urut. Mutta nyt takaisin Simpsiölle. Hiihtokeskuksella on tarjolla sellaista, mistä nauttivat kaikki laskettelijat. 6 huippukuntoista laskettelurinnettä, reilit ja boksit lumilautailuun sekä ilmainen lasten rinne. Tarjolla on myös pulkkamäkeä, valaistut ja vaihtelevassa luonnossa sijaitsevat murtomaaladut ja toki on tarjolla lapsille ja aikuisille hiihtokoulu. Niin ja toki löytyy myös kattava lasketteluvälineiden vuokraamo. Simpsiövuoren yläravintola Taivaan Pankko tarjoaa mahtavien näköalojen lisäksi purtavaa ja lämmikettä laskettelutauolle. Ryhmille on tarjolla oma meny. Ravintola on myös tilattavissa yksityisiin juhliin tai tapahtumiin. Virokkeita voi toki nauttia myös hiihtokeskuksen alakahviossa. Jos haluaa aktiiviloman sijaan vain rentoutua, löytyvät hyvät majoitusmahdollisuudet hiihtokeskuksen välittömässä läheisyydessä sijaitsevasta tasokkaasta vapaa-ajan asuntokylästä. Tarjolla on useita eri kokoisia huoneistoja varustetasoltaan laadukkaita alppimajoja isoille ja pienille perheille tai koko porukalle. Tervetuloa Simpsiölle, läntisen Suomen suurimpaan hiihtokeskukseen.